Lauantai 22. joulukuuta. Aamulla pelkäsin delaavani kouristuksiin. Iltapäivällä jo toivoin kuolevani ja illalla pelkäsin, etten kuolekaan. Yöllä mietin, että joudunkohan mä taivaaseen vai helvettiin. Ja onks taivaassa korikaupalla ilmasta kylmää kaljaa ja jonoittaa auliita naisia kieriskelemässä rasvasella pizzapedillä. Ja onko helvetissä sitten jääkylmiä naisia ja kiehuvan kuumaa juomakelvotonta bisseä tai karvaset äijät raahaa maakellareista. Kajahdankohan mä kohta uskoa, jos vielä kauan kelaan tällaisia. 6 päivää ensi iltaan. Juoppa hullun päiväkirja Leffateatterissa kautta koko kännisen maan 28. joulukuuta. Osta lippusi ennen kuin rahat menee kaljaan!